Moikka, se olisi Palli täällä taas. Niin, tänään mä kerron teille tarinan, kuinka mun kaveri aloitti tulipalon autiossa talossa. Se ei päättynyt kauhean hyvin. Niin yksi tiistai-aamu, mä en jaksa mennä kouluun ja sellaista. Niin mä olin vaan silleen, ok, mä olin tämän päivän. Ei mun mutsi varmaan kauhean vihani oo. Ja niin sitten se mun frendi, vaikka Pekka, niin Pekka pisti mulle Snapissa viestiä, että hei, ootko vapaan? Niin, sit mä pistin, että joo, niin, mitä asiaa? Sit se oli silleen, mennäänkö tuohon autiotalotuspuiston lähellä? Niin, sellaista. Et ei mulla muutkaan tekemistä. Sit mä olin silleen, että joo, mennään vaan. Ja niin, sit se oli silleen, ok, tavataan siellä kello 11. Sit kello on 11, niin mä oon siellä ja sitten Pekka tuli sinne. Niin me käytiin kattoo se oli siis sellainen pikkuhökkeli, niin ei mikään iso, ja niin sellainen basic omakotitalo, ja niin sitten tää äijä ottaa sytkärit ja sytytysnesteet. Sitten mä olisin, hei, mitä sä teet noin? Sitten se no totta kai meidän pitää tehdä pikku nuotio. Sitten se ottaa makkaraa sen repusta ja mä olisin, että ei nyt ehkä täällä, kun tää on tällainen vanha puutalo ja tää saattaa syttyä tuleen. Sitten se no ihan sama. Ja niin, sit mä oon silleen, että ok, tee mitä teen. Mä lähdin sieltä pois. Niin, sitten mä näen, kun se paikka menee ilmiliekkeihin. Ja niin, sellaista. Ja sitten Pekka juoksee sieltä silleen, apua, sellaisen ilmeellä. Et mitä mä nyt teen. Ja niin, ja sitten joku mamma näki, että siellä palaa. Sitten sinne soitettiin palokunta. Me lähdettiin ihan täpöön juokseen. Ja niin, me ei kuitenkaan jääty ikin tästä kiinni. Mut nyt me jäätiin tästä kertomaan, että älkää menkö autioihin taloihin tai älkää niinku sellaista. Älkää sytyttäkö tulipaloa. Käy just noin, miten Pekka kävi. Mut niin, tää oli toinen tällainen storytime video. Toivottavasti tykkäsitte. Et niin, jos me saatais tähän 4 likeä, niin se olisi ihan mahtista. Et niin, hei hei!